Hello again, dearest sisters and brothers, and welcome into our meditation. We have now the last two names. Oikein paljon tervetuloa kaikille, rakkaat sisaret ja veljet. Nyt meillä on vuorossa mietiskelyssä Marian kaksi viimeistä nimeä. This is very important day. It is already the 8th, and we are sorry that we have not been able to send you the recording of yesterday's name. Olemme pahoillamme, että eilen emme saaneet aikaiseksi tuota lähetystä, että olisimme voineet lähettää teille tuon viimeisen taikka eilisen päivän Marian nimeen. So this day is the day of birth of Mary. Tätä päivää juhlistetaan Marian syntymäpäivänä. And also we have today a certain special thing also starting. I'm talking about that or mentioning about it a little bit later. Mainitsen tuosta toisesta asiasta. Tänään on siis Marian syntymäpäivä. Juhlistetaan tätä päivää ja sitten eräs muu asia alkaa tänään. Puhun siitä vähän myöhemmin. Please have your malas ready. Pitäkää teidän malat valmiina. And also we have not finished the symbolism of Mary. Myöskään emme ole lopettaneet tuota Marian symbolien tutkimista. Of course there are many other symbols. Tietysti on paljon muitakin symboleja, for instance the colors, esimerkiksi värit. But we end now in our series to this crown. Mutta lopetamme nyt tuohon kruunuun. We have to study the constellations which are talking about feminine aspect. Meidän tulisi puhua feminiinisistä aspekteista, jotka liittyvät konstellaatioihin. And in that sense also to the crown, ja myöskin siinä mielessä kruunuun. Of course the crown is indicating the sacred centers in the head. Tietysti tuo kruunu kuvaa näitä pyhiä keskuksia pääkeskuksessa. These 12 stars are indicating the similar kind of secrets. Nuo 12 tähteä kertovat samantapaisesta salaisuudesta. But when the crown is put on the head of Mary, it means the completion, what can be completed in the matter and in the earthly lives. Kun tuo kruunu asetetaan Marian päähän, se kuvaa maan koulun loppumista ja tuon maan koulun saavuttamista, sen päätepistettä. We can think about it is indicating the perfected human being when the whole head center is opened. Me voimme ajatella, että se kuvaa täydellistyneen ihmisen päätepistettä, jossa koko pääkeskus on avautunut. Also we can think about that it is indicating the fourth degree. Me myöskin voimme ajatella, että se ilmentää 4. vihkimystä. Anyway, the head is coming the ruler. Joka tapauksessa päästä tulee hallitsija. Everything is now poured in and through the head center. Kaikki tulee ja kulkeutuu alas pääkeskuksen kautta. Also, we could talk about the crown itself, what kind of symbols it has. Voisimme puhua tuosta kruunusta enemmän, mitä symbolia niissä on. We must study the crown of Mary and how the Christ is putting the crown on his mother, or the soul is giving the crown to the personality. Me voisimme puhua myös siitä, kuinka Kristus asettaa itse tuon kruunun Marian päähän, tai kuinka sielu asettaa kruunun persoonallisuutensa päähän. It has many beautiful indicators, but it is good for us to align with that sense to the crown. And these serious studies, occult studies that one has to
go through and study in order to open these centers in the head so that it becomes as a crown. Meidän tulisi hetken aikaa todella miettiä, kuinka tärkeää on okkulttinen opetus niin, että nuo keskukset avautuvat ja niistä tulee kruunu ihmiselle. In that meditation we will not go any more deeper into that, but that you can hold yourself the whole idea. Emme tässä mietiskelyssä mene nyt pidemmälle, tähän voitte itse pitää tuota tutkimusta yllä ja mietiskellä enemmän. But we will talk more about the crown also in our years, during the coming years. Mutta puhumme tuosta kruunusta myöskin tulevien vuosien aikana, and also maybe in the next newsletter, ja ehkä myös tässä tulevassa kuukausikirjeessä. So let us start our meditation. Aloittakaamme mietiskelymme. Again, following our habits, our tradition, ja pohjautuen meidän traditiomme. Let us align with the group, with all sisters and brothers. Virittäydymme nyt ryhmään kaikkiin sisariin ja veljiin. And with the Verkina Sol ja myöskin Verkina Soliin. Let us align with the great center in the sun, the heart of the sun. Virittäytykäämme suureen keskukseen auringossa, auringon sydämeen. The soul of fire which is pouring through the sun. Aurinko tulen, joka vuodattuu auringon kautta. The fire which will transform us, tuo tuli, joka meidät transformoi. In every initiation, the heart of the sun becomes stronger. Jokaisessa vihkimyksessä auringon sydän tulee vahvemmaksi. And in third initiation we can say that finally the present solar system has reached us. Kolmannessa vihkimyksessä voimme sanoa, että nyt vihdoin tämä nyky-aurinkokunta on saavuttanut meidät. And Mary, who through her sacrifices is able to totally radiate the sun. Ja Maria kärsimystensä ja uhraustensa kautta pystyy säteilemään täydellisesti aurinkoa. The soul works through her. Sielu työstyy hänen kauttaan. The solar angel is the fact in her. Aurinkoenkeli on todellisuus hänessä.
Visualize Vergina Sol on your forehead and on your shoulders. Visualisoi Vergina Sol otsallesi ja olkapäillesi. The first name that we are meditating is a very interesting name, Lady of the 33. Nime, jota nyt mietiskelemme, on erittäin mielenkiintoinen 33 nainen. She is also called Liberator of Uruguay. Häntä kutsutaan myös Uruguayn vapauttajaksi. But we will take the occult way, mutta ajattelemme okkultista polkua and think about this 33, how it is related to the Christ life. Ja me ajattelemme 33 tavoin, jolla se liittyy Kristuselämään. When he was 33 years old, or Jesus was 33 years old, then the Christ really started functioning through Christ, through Jesus. Kun Jeesus oli 33-vuotias, Kristus todella alkoi työstämään itseään Jeesuksen kautta, meaning that then really happened this great, amazing happening when these two great souls were able to work together. Silloin todella tapahtui se tosiasia, jolloin nämä kaksi sielua, suurta sielua, pystyvät työstämään tuon suuren voiton. That was the victory of these two souls. The greatest danger in human life, suurin vaara ihmiselämässä. And because these two were able to cooperate so truly, so freely, that this, when Christ is taking his initiation and Jesus completing this crucifixion, in that moment where these two were unified together and they were able, the Christ in heaven was able to truly give himself to the will of God. And as well, Jesus was able to really, in that age 33, to really stand the pain on earth. And we should really think about this whole happening in Gethsemane, which has been the turning point to whole human history. In that sense, this 33 is like completion of this great manifestation of this unification. Kun ajattelemme tuota 33 ikävuoden hetkeä, jolloin Kristus omalla tasollaan menee vihkimystä läpi ja Jeesus omalla tasollaan vihkimystä läpi. Ja he onnistuivat niin täydellisesti siinä, että Kristus antaa itsensä täydellisesti Jumalan tahdon alaiseksi, ja josta seuraa sitten koko ihmiskunnan uusi käänne. In that sense that the cooperation had been starting, of course, earlier, but this is the consummation of this cooperation, in that sense which turned the wheels on earth for humanity. Tuota 33 ikävuoden kohtaa voimme ajatella, missä täydellisesti ihmiskunnan pyörät kääntyivät. So let us think about that, why Mary is called Lady of the 33. Mietiskelkäämme, miksi Mariaa kutsutaan 33 naiseksi.
The last name that we are meditating is Mystical Rose, and which I want to translate Mystery Rose. Ja viimeinen nimi on Mystinen ruusu, jonka haluan kääntää mysteeriruusuksi. There are many things behind this, but for us this whole mystery of the rose and the symbolism of rose is making us very near to this name. Meille tuo ruusu kokonaisuudessa ja sen mysteeri liittää meidät hyvin läheisesti tähän nimeen. The rose is the Christ. Tuo ruusu on Kristus. It indicates the soul life. Se ilmentää sieluelämää. It is also the symbol of a victory in that sense that one is walking the thorny path of a disciple. Tuo ruusu kertoo myös voitosta, joka kertoo oppilaan piikikkäästä polusta. The pain which is related to the thorn is actually about the pain in personality in relationship to sacrifice. Tuo tuska on yleensä se, joka näissä piikeissä, ruusun piikeissä, joka kuvaa sitä hetkeä, jossa persoonan kipua, jossa se uhrautuu. The pain of growth, myöskin kipua, kasvukipua. When our heart center grows, when our all centers become more vivified and more expressing or more capable of expressing the life, the real life. Tuo kasvukipu, jossa keskukset, esimerkiksi sydänkeskus avautuu ja kaikki muut keskukset tulevat elävämmäksi ja pystyvät välittämään enemmän oikeaa elämää. In that sense we can again think how more of the solar fire pours through us, kuinka enemmän auringon tuli kulkee kauttamme, and also the electric fire, ja myöskin sähkötuli. And in our Blue Rose Sisterhood, we have the blue indigo rose, which is really the mystery of this solar system, the indigo color. Kun ajattelemme tuota sinistä ruusua ja indigoväriä, se on koko tämän aurinkokunnan mysteeriväri. So I let in these words for us to meditate this beautiful name, Mystical Rose, Mystery Rose. Ja annan meidän nyt mietiskellä tätä ihmeellisen kaunista nimeä, mystinen ruusu, mysteeriruusu.
Dearest sisters and brothers, we also today start so-called 108 steps. Ja tänään aloitamme myös niin kutsutun 108 askelta. These 108 steps are related this mystery between the birth of Mary and between the birth of Christ. Nämä 108 päivää liittyvät mysteeriin Marian syntymästä Kristuksen syntymään. This 108 is related to something which is revealing how the matter is going to be sanctified and that the soul is radiating through the matter. Nämä 108 liittyvät jollakin lailla, kuinka aine tulee sielullistuteksi, kuinka sielu voi säteillä aineen kautta. We have not maybe revealed in full sense the secrets of the number 108. Emme varmasti ole täyteydessään pystyneet ratkaisemaan tuota 108, miten sen mysteeriä. So the first name for this, the first name of this 108 names of Lakshmi is Prakruti. Eli ensimmäinen nimi Lakshmin nimistä on Prakruti. So these 108 Lakshmi names that we all are carrying forth, kaikki nämä 108 Lakshmin nimeä, joita me viemme eteenpäin, and also 108 Shiva names, ja myöskin 108 Shiva nimeä. They reveal something about this secrecy, how Venus is going to become the ruling factor. Me voimme ajatella tätä 108, kuinka Venus tulee olemaan hallitseva tekijä. And also how Venus is revealing us how to become on the same level than Venus is. Ja myöskin nämä 108 jollakin lailla kuvaavat sitä, millä lailla meistä voi tulla kuten Venus. So, Prakruti, the natural world, Prakruti, luonnollinen maailma. We will take that name in, and also the name for the month, ja myöskin tämä nimi tälle kuukaudelle, Punya Kanda, having divine scent, ja myöskin tämän kuukauden nimi Punya Kanda, hän jolla on jumalallinen tuoksu. So we start again building our chalice, ja myös aloitamme rakentamalla omalta taholtamme maljaa, this mystery chalice, indigo chalice on the mental plane, ja tuota indigon sinistä maljaa mentaalitasolla, which is going to hold the Christ consciousness, into which the Christ consciousness can pour in and overflow into the world. Tuo malja, johonka Kristus tietoisuus voi laskeutua ja joka voi sitten vuodattua maailmaan. And sound your sacred name 108 times. Ja nyt lausu pyhä nimiäsi 108 kertaa.
Blessings, siunaus. I bless you, my beloved sisters, mothers of the Christ. Siunaan teidät, rakkaat sisareni, Kristuksen äidit. I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät, rakkaat veljeni, Kristuksen suojelijat. Shri Matre Namaha. Salutations to the Sacred Mother. Shri Matre Namaha. Tervehdys Pyhälle Äidille. Now, dearest sisters and brothers, we have completed now our 24 days process. Nyt olemme kulkeneet 24 päivän prosessin. We will continue our meditations. Jatkamme mietiskelyämme. And now, tonight we will have also our service. We celebrate the birth of Mary and talk more about the symbolism. Ja tänä iltana jatkamme taas Marian syntymäpäiväjuhlalla ja jatkamme hänen symboliensa mietiskelyä. Now again, namaste over the Arctic Circle. Ja nyt namaste täältä Navapienin toiselta puolelta.